jokainen ihminen reagoi yksilöllisesti hätätilanteeseen, mutta usein ihmisillä looginen ajattelu heikkenee hädän hetkellä. Ennakointi ja etukäteen opettelu helpottaa siinä hätätilanteessa toimimista. Ja sen takia on tosi tärkeää, että kodissa on mietitty ja harjoiteltu, miten palotilanteessa toimitaan. Paloalkojen ensisammutusta varten kannattaa tutustua sammutusvälineiden käyttöön. Myös palosammuttimen tarkastusväliä pitää noudattaa, eli se kannattaa tarkistaa tai huoltaa 1 tai 2 vuoden välein. Jos palotilanteessa ensisammutus ei auta, tulee huoneesta poistua nopeasti. Siksi on tärkeää, että pelastautumisreitit on suunniteltu etukäteen. Varsinkin lasten kanssa kannattaa käydä läpi, miten siinä palotilanteessa toimitaan, ja muistuttaa heitä siitä, että tulipaloa ei saa mennä piiloon. On hyvä varmistaa, että pelastautumisreitillä ei tarvita avainta. Ja myös jos on ikkunoita, joiden avaamiseen tarvitaan erillistä kahvaa, niin että ne kahvat löytyy joka huoneesta. Myös palotikkaiden käyttöä kannattaa harjoitella ja sopia etukäteen kokoontumispaikka. Kannattaa myös kerrata toimintaohjeet palavasta tilasta poistumiseen. Jos savua on paljon, tulee liikkua mahdollisimman matalalla, jotta välttää ne savukaasut. Myös poistuessa kannattaa laittaa kaikki ovet kiinni takautapäin, koska se hidastaa sen palon leviämistä. Jos pelastautumisreitillä tulee vastaan suljettu ovi, niin täytyy ensin kädellä kokeilla, tuntuuko se ovi kuumalta, että onko siellä sitä paloa takana. Jos se tuntuu kuumalta, sitä ei saa missään nimessä avata, vaan silloin täytyy etsiä joku toinen poistumisreitti.